oikeasti muuttaa sinne kylälle. Et me ei tavoiteltu tässä niinku hirveitä, niinku, tämä ei ollut semmoinen niinku markkinointikampanja, vaan me haluttiin mieluummin löytää niinku yksittäisiä semmoisia perheitä tai asumiskokeilijoita, jotka niinku sitten niinku todellakin haluaisi sinne kylään muuttaa. Ja tässä oli 3 kylää, Hämeenlinnasta Alvettula ja sitten Hattulasta Lepaa Tyrvännönniemi ja sitten Janakkalasta Vähikkälä. Ja hankkeen niin kuin tavoitteena oli käynnistää erilaisia toimia ja kokeiluja niin kuin maalle muuton helpottamiseksi. Niin kuin tämä asumiskokeilu oli semmoinen, mikä onnistui niin kuin yli meidän odotusten. Toinen, mikä onnistui hyvin, oli kyläkummitoiminnan käynnistäminen, mutta mä en siitä nyt sen enempää tässä. Eli mikä se asumiskokeilu on, niin ne asumiskokeilijat asuu idyllisessä, yhteisöllisessä hämäläisessä kylässä noin viikon verran maksutta. Ja sitten kylän vapaaehtoiset räätälöijille. Anteeksi Elina, mä huikkaan tässä, että meidän hankkeessa on varattu siihen vuokraan rahaa myöskin, eli kylälle ei tule siitä kustannuksia, jos ei itse sitten halua jotenkin panostaa lisää. No just hieno, joo, kyllä, joo. Eli se maksutta, niin hanke maksoi niin kuin sen, siitä se missä he asuivat, niin sille niin kuin yrittäjälle tai mikä se sitten olikin, niin kuin sen viikon vuokran. Me oltiin 300 € siihen niin kuin varattu per niin kuin kohde. Mutta se ei ollut niin kuin pelkkää sitä asumista, vaan tämä oli niin kuin oleellista, että kyläaktiivit, kylän vapaaehtoiset niin kuin räätälöi kullekin perheelle sitten sopivan ohjelman ja esittelee kylän sitä asumismahdollisuuksia, mutta niin kuin sitä, niin kuin niiden tavallista elämää ja semmoisia asioita, mitkä niille kyläläisille on tärkeä ja mitä ne niin kuin he siellä harrastaa ja tekee, niin semmoisia. Eli sitten ne maallemuuttoa harkitsevat asumiskokeilijat sai käytännössä kokea, millaista on elää ja asua kylässä. Ja siellä oli lähipalveluja, kyläkoulu, harrastusmahdollisuuksia, luontojuttuja oli kaikissa niin noita. Ja sitten se kyläläisten kanssa yhdessä olo tai niin kuin kyläläiset toimi oppaina. Meidän markkinointikulut oli tosi pienet. Se, miten me tätä me tehtiin 2 vuonna. Meillä oli ekana kesänä oli Alvettulan kylässä tuolla Puupakan pihatorpalla. Se on tuo punainen pihamökki tuossa, missä oli se ensimmäinen asumiskokeilu. Toisena kesällä meillä oli sitten siellä Alvettulassa samassa paikassa ja sitten Lepaalla ja Vähikkälässä myös. Mutta ekana vuonna mitään lehti-ilmoituksia ei laitettu, että tämä mainokset Facebookiin ja Instagramiin, niin se oli se paras. Me ekana vuonna yritettiin myös semmoisia, että me tehtiin semmoisia A4-mainoksia, joita jaettiin ja muuta, mutta sitten kun me kysyttiin niiltä ketkä haki sinne, että mitä kautta ne on löytänyt tämän tiedon tästä asumiskokeilusta, niin se tuli se some. Eli ilmaiseen asumiskokeiluun idylliseen hämäläiseen kylään. Ja tämä on nyt sen jälkimmäisen, sen 2024. Meillä oli 3 kylää, niin ne haku oli samaan aikaan noihin kaikkiin. Ja tässä on ollut, sitten tässä somepostauksessa on ollut, noi kuvat on sieltä edellisen vuoden asumiskokeilusta, semmoisia tunnelmakuvia. Missä on toi talo, niin sitä käytettiin silloin ensimmäisenä vuonna kanssa. Eli tuossa on ne noi mainokset, mitä oli, niin siis 3 viikon mainos 80 € Facebookissa ja toinen Instagramissa. Ja jos ajattelee, että me ollaan saatu tuollaisia linkin klikkauksia Facebookissa joku 700
Instagramissa kanssa niin kuin 500, että niin kuin tosi paljon niitä niin kuin katsottiin, mutta nuo mainokset oli ja sitten sen lisäksi me jaettiin niitä ja meidän kyläläiset niin kuin jakoi noita esimerkiksi semmoisia niin kuin maallemuuttajien niin kuin ryhmiin ja muihinkin niin kuin ryhmiin, missä oltiin, että sille aktiivisesti siellä Suomessa niin kuin pyrittiin jakaa sitä hakua. Sitten me oltiin niin kuin, tehtiin mediatiedotteita ja myös otettiin yhteyttä eri niin kuin medioihin, mutta saatiin niin kuin, sitä jotenkin löi läpi niin, että me saatiin niin kuin, sitä median näkyvyyttä niin, että me ei oltaisi ikinä niin kuin, uskottu. Eli niitä oli niin kuin, valtakunnan medioissa niin kuin semmoinen 10 osumaa. Eli ehkä me tehtiin tätä niin kuin ekana, että toi on semmoinen, että mä en usko, että niin kuin nyt nämä, jotka on jälkeenpäin lähtenyt näitä asumiskokeiluja, niin tämä median näkyvyys se ei ole niin kuin ollut yhtä iso, mutta sitä kannattaa yrittää ja löytää siihen joku semmoinen oma niin kuin joku kärki, että miksi se media kiinnostus, koska sitä kautta myös se niin kuin kiinnostaa sitten. Asumiskokeiluihin saatiin niin kuin no itse asiassa me saatiin niitä hakemuksia. Tämä on nyt niin kuin sen 2024 niin kuin, kevään haun. Niin tuli 100 hakemusta. Ja tässä on minkälaisia niin kuin henkilöitä niin kuin ne hakijat oli. Niin siellä oli hyvin monenlaisia, mutta 3/3 oli niin kuin lapsiperheitä. Ja lapsiperheissä selvästi niin kuin se, että ne lapset oli siellä niin kuin alle kouluikäisiä tai sitten oli niitä alakouluikäisiä lapsia. Eli se vaihe, että jos perheitä niin kuin miettii perheitä, niin se vaihe, kun ne niin kuin, ennen kuin lapset aloittaa sen koulun, niin siinä vaiheessa niin kuin ne miettii sitä maallemuuttoa ja näki niin kuin tärkeäksi sen, että se olisi niin kuin turvallinen niin kuin kasvuympäristö, kun me jututettiin ja haastateltiin. Sitten se, mikä yllätti, siellä oli semmoisia niin kuin paljon äiti-lapsiperheitä, niin kuin yhden vanhemman perheitä. Ja sitten oli myös ulkomaalaistaustaisia tai sellaisia, jotka oli monikulttuurisia, että oli toinen. Ja meillä niin kuin melkein puolet niistä hakemuksista tuli pääkaupunkiseudulta, sitten muualta Suomesta kuin meidän omalta alueelta, niin eniten niistä oli sitten Tampereen suunnalta, mutta nämä on niin kuin oikeasti sijainnista johtuen kanssa varmaan se Tampereen suunta, mutta se oli myös niin kuin ilahduttavaa, että meidän omasta maakunnasta niitä hakemuksia ei tullut paljon, koska mehän just niin kuin haluttaisiin niitä kaupunkilaisia muuttaa maalle. Sitten me kysyttiin, minkälaiset asumisvaihtoehdot niin kuin voisi kiinnostaa. Ja se, mikä niin kuin aina ajatellaan, että pitäisi olla tontteja, että sitten joku muuttaa ja rakentaa, niin se ei ole todellakaan se, mikä kiinnostaa. Että se on hyvin harvinaista, että joku ostaa tontin ja rakentaa semmoisen paikkaan, missä niin kuin ei ole jotain niin kuin, sukulaissuhteita tai lähtöisin sieltä. Että oikeastaan niin kuin talon vuokraaminen tai sitten joku minitalo tai mummon mökki, niin ne oli niin kuin ne, jotka kiinnosti eniten. Tai sitten hyväkuntoisen talon osto tai sitten se talon niin kuin osto ja kunnostus, mutta tämä oli niin kuin semmoinen, että ne tontit ei niin kuin kauheasti kiinnostanut, mutta tietysti nyt se rakentaminen on myös niin kuin tänä päivänä aika kallista. No, eli maallemuutosta asumiskokeilijat, niin maallemuutosta haaveilevat, joille niin kuin ei ole kylä ei ole entuudestaan niin kuin tuttu tai ei ole mitään vahvaa suhdetta kylälle, niin se oli se meidän pääkohderyhmä ja semmoisia niin kuin ne suurin osa niistä hakijoista oli. Sitten tähän asumiskokeilun toteutukseen, niin kuin ne kylän aktiivit, niin ne oli siinä ihan aivan oleellisessa roolissa ja heidän se semmoinen vieraanvaraisuus ja niin kuin sydämellisyys niin kuin esitellä sitä omaa kylää, niin ilman sitä niin kuin ei tämä toimi. Sitten siellä tarvitaan se asumiskokeilukodin niin kuin omistaja.
noi löytyi sitten, että meillä oli ne kylät niin kuin ensin, niin sitten jokaiselta 3 kylältä löytyi kyllä niin kuin, niin kuin se asumiskokeilupaikka. Toi ensimmäinen toi Alvettulan puupakka, niin se on ollut sitten, se oli niin kuin semmoisen, ei se nyt ole kartano, mutta semmoisen pihapiirin niin kuin mummon mökkirakennus, niin sitten se on sen jälkeen niin kuin sitten omistaja laittanut sen tuohon Airbnbihin ja sitä kautta saanut sinne vähän niin kuin käyttöön lisää. Yksi oli niin kuin Vähikkälässä, niin se oli semmoisen semmoinen kartano, jossa on niin kuin metsästysmatkailua ja tämmöistä, niin heillä on semmoinen jahtitalo siellä, niin sitten se kyllä aktiivit sen jahtitalon, niin kuin sen, missä ne pitää sit niitä jahtijuhlia, niin sen niin kuin asunnon tuunas niin kuin tähän asumiskokeiluun varten. Ja sitten Lepaalla meillä oli, niin kuin, jos tiedätte tuon Lepaan puutarhaoppilaitoksen, niin siellä niin kuin toimii matkailuyrittäjä niin kuin siinä, että siellä on semmoinen hostelli, niin sitten sieltä hostellista oli niin kuin sen yrittäjän kanssa sovittu ne paikat, mutta nyt meillä on tänä vuonna sitten Janakkalan kunta, siellä on ollut 3 kylällä asumiskokeiluja ja sitten Tammelan kunnassa on ollut niin kuin 3 kylällä, itse asiassa Riihivalkalan kylällä on parhaillaan se haku auki asumiskokeiluun, niin niissä ne on ollut oikeastaan niin kuin 2 on ollut niin kuin kyläkoululla olevia asuntoja, mutta sitten muut on ollut niin kuin yksityiskoteja. Et sitten tämä asukkaat on itse lähtenyt mökille tai jonnekin muualle niin kuin siksi ajaksi. Joo, no sitten kunta on hyvä saada siihen mukaan, mutta tuossa on noita meidän, mikä se on niin kuin se niin kuin vuokra on ollut suunnilleen se 300, riippuu vähän kohteesta, ja sitten nuo somemainokset oli niin kuin per kokeilu semmoinen maksimissaan se 150, sitten jotain nuotiomakkaroita, kahvitarjoiluja, semmoisia niin kuin kustannuksia sit sieltä kylältä on niin kuin tarjottu tai kunta on maksanut tai jotain näin. Tuossa on nyt siitä asumiskokeilusta niin kuin, vähän niin kuin steppejä, eli siinä on se valmisteluvaihe, sitten on se haku, kun se on auki, niin sen haun jälkeen tosi nopeasti pitäisi sitten tehdä se niin kuin valinta. Että meillä on niin kuin järjestetty haastatteluja niin, että kutsuttiin Teamsiin 4-6 perhettä, jota jututettiin. Silleen yritettiin aika lepposasti jututella, että se ei ollut nyt mikään työpaikkahaastattelu. Ja nopeasti niin kuin päättää sitten se, kuka niin kuin valittiin siihen. Ja tosissaan siinä kannattaa olla niin kuin useampi, ketä haastatellaan, koska sitten siellä vaikka ne on hakenut siihen, niin sitten niitä oli semmoisia, että joo, toi ajankohta ei itse asiassa käykään meille, että ei me päästäkään. Että sitten sitten siellä oli niitä niin kuin varaperheitä. Joo. Ja sitten se niin kuin oikeastaan tärkeä myös, että kun me saatiin niitä hakijoita niin paljon, niin eihän me voitu ottaa siihen asumiskokeiluun itse asiassa 1 tai 2 perhettä. Et meillä oli niin kuin Alvettulassa ja Lepaalla meillä oli 2 perhettä yhtä aikaa ja sitten Vähikkälässä niin sitten vielä niin kuin sieltä yhden toisen sitten kutsui vielä niin kuin myöhemmin sitten vaan niin kuin vähän epäviralliseen asumiskokeiluun. Niin nämä, jotka on hakenut, niin kuin jotenkin yrittää pitää heistä myös kiinni. Eli heille sitten järjestettiin esimerkiksi semmoinen Asuma Alvettulan päivä, johon kutsuttiin, tai sitten kun meillä on se kyläkummi, niin tuu käymään ja kyläkummin kanssa kahville niin kuin kyläkaupalle, tai hän voi lähteä kiertämään, että kun siitä saadaan niitä yhteystietoja, jotka on kylästä kiinnostuneita, niin kuin
pidettäisiin niistä kiinni, koska niin. Joo, se olikin mun kysymys, Elina, että hyödynsittekö sitä niin kuin massaa niin sanotusti sitten muuten. Ja kun te kutsuitte heitä, niin tulivatko? Niin kuin sieltä tuli muutamia, mutta ei niin kuin, siinä määrin, mitä me oltaisiin niin kuin toivottu. Ja sitten tuossa oli esimerkiksi Lepaalla, niin siellä oli Lepaan ne puutarhamessut oli niin kuin, ennen sitä asumiskokeilua, niin sitten Hattulan kunta niin kuin, tarjosi niin kuin niille asumiskokeiluhakijoille, niin kuin, että saatte ilmaiset liput sinne puutarhamessuille ja sitten siellä tulkaa juttelemaan kyläkummin kanssa niin kuin kunnan niin kuin standille. Niin tälleen yritettiin niin kuin saada niitä, että kyllä siellä sitten muutama kävi, mutta ei kuitenkaan niin kuin se koko porukka. Okei, no mutta osa kuitenkin. Niin, ja sitten sillä niin kuin se asumaan Alvettulaan päivä, niin sitten taas sinne tuli niin kuin muita ihmisiä, jotka ei ollut hakenut niin kuin siihen asumiskokeiluun. Joo. No, eli se valinta pian sen haun jälkeen, ja sitten meillä oli sen jälkeen niin kuin semmoinen, niin kuin vielä kun oli valittu se perhe, niin ennen kuin ne tuli siihen asumiskokeiluviikolle, niin sitten meillä oli myös Teamsissa semmoinen, missä käytiin niin kuin sitä ohjelmaa, ideaa vähän niin kuin läpi ja heidän toiveita, että tehtiin sitten se semmoinen niin kuin sen pohjalta sitten semmoinen niin kuin ehdotus heille, että näin, niin kuin tämmöinen, tämä olisi tämä viikon-ohjelma. Ja sitten myös kun se viikko oli niin kuin hyvin intensiivinen ja niin kuin heillä näillä kyläaktiivit oli siinä, niin kuin ne oli innolla mukana ja tykkäs, mutta kyllähän se oli niin kuin tosi kivaa semmoista yhteistä tekemistä ja nämä oli niin kuin he tykkäsivät ja oli niin kuin, kun oli ensimmäisessä asumiskokeilussa viimeinen ilta, niin kuin koulun pihalla on semmoinen grillikota ja sitten siellä ne kylän lapset ja asumiskokeiluperheiden lapset niin kuin siellä pihan leikkiä makkaraa paistettiin ja sitten se yksi kylän äiti sitten kysyi, että mites meni, niin kuin, että niin kuin tämä loppuu huomenna, koska järjestetään seuraava kerran. Niin se oli musta niin kuin aivan ihana, että vaikka se oli niin kuin iso tämmöinen repäsy, niin kuitenkin niin kuin kaikki niin kuin tykkäsi siitä. Et sitten se jälkihoito myös, sitten, että kuinka niihin pidetään niin kuin yhteyttä sitten sen kokeilun jälkeen. Meillä oli WhatsApp-ryhmät, niin kuin siitä, missä sovittiin sen viikon ajan niin kuin käytännön järjestelyjä, ja tuossa on itse asiassa niin kuin vielä muutamia niitä asumiskokeiluja, että ne pitää vielä jotkut niin kuin yhteyttä vielä sinne kylään, tai jos on joku kylän tapahtuma, niin ne kutsuu sinne niin kuin myös. Joo. Minnehän nyt seuraava dia. Joo. Onko tässä nyt, tuleeko tuosta nyt teille kysymyksiä? No sellainen ihan, että nämä kylätkö määritti sen viikon, milloin ne on, eli se on nyt tavallaan annettu. Joo, siis että kylät itse niin kuin päätti, ja meillä oli, niin kuin, kun meillä oli noissa kaikissa kylissä niin kuin on kyläkoulu vielä, niin he niin kuin sillä toivo, että se asumiskokeilu olisi silloin, kun niin kuin koulu on toiminnassa. Siis koulun lukukausi on, eli toukokuun lopussa oli, ja sitten oli niin kuin elokuun lopussa syyskuun alussa. Et ne on ollut semmoisia niin kuin loppukevään ja alkusyksyn ajankohtia, mitä meillä on nämä ollut. Ja siellä on ollut niin, että jos on ollut kouluikäisiä lapsia, niin se on sovittu, että ne on ollut ne lapset osittain siinä kyläkoulun opetuksessa mukana. Oliko se helppo niin kuin sopia se, että ne pääsi sinne opetukseen mukaan? Joo, totta kai, siis kun on kyläkoulu.
kun on kyläkoulu kyseessä, niin ei niin kuin mitään ongelmaa, koska niin kuin mä en niitä sopinut, vaan ne kyläläiset, kun ne tuntee sen koulun niin kuin johtavan opettajan, niin kuin ei mitään ongelmaa. Sitten siinä oli myös niin kuin kunnan kanssa sovittiin ainakin jos paris, niin jotenkin silleen, että ne oli kyläkoululla myös, sit se koko perhe tuli sinne tutustua ja sitten kouluruokailuun niin kuin oli yhtenä päivänä niin kuin kaikille. Joo, okei. No se on hyvä, koska täällä meidän omassa kylässä niin meidän Amerikan serkut olisi halunnut käydä niin kuin muutaman päivän koulussa, mutta silloin sanottiin, että ei voi oikein ottaa näin, kun ei ole vakuutuksia eikä mitään. Et mä en tiedä sitten, että oliko se niin kuin oikeasti näin se asia vai oliko se helppo tapa niin kuin vähän välttää vastuu. Et sille ei kannata olla se, niin kuin sanotaan, se ihan viimeinen kouluviikko ei kannata olla, koska sit koulussa voi olla jotain erityistä ja hän harjoittelee jotain ohjelmia tai jotain. Tai sitten myöskään se, sanotaan, ensimmäinen kouluviikko. Joo. No, meillä on kyllä valitettavan vähän näitä kouluja kylille jäljellä, että ehkä ei tule sellaiselle kylälle, missä on, mutta eihän sitä tiedä vielä. Ei, Katsotaan, niin, mihin me päädytään. Ne vietiin myös niin kuin ne, että kun siellä kylällähän ei ole kaikkia palveluja, mutta sitten niin kuin sen perheen kanssa sit lähti muutama kyläläinen ja esitteli niin kuin ne sen kuntakeskuksen tai sen niin kuin pitäjäkeskuksen niin kuin niitä palveluja ja harrastusjuttuja niin kuin myös. Joo, niin hyvä. Eli muutakin näki sitten kuin vaan sen oman kylän niin sanotusti. Kyllä, joo. Ja sitten oli niin kuin vaikka äidit lähti niin kuin kylän naisten jumppaan ja miehille järjestettiin joka oma saunailta, että niin kuin oli vähän niin kuin tämmöistä myös. Ja navetassa käytiin rapsuttamassa kanoja, sitten just laavu tai kota tai tämä makkaranpaisto jossain, niin se oli niin kuin ihan semmoinen, niin kuin tommosia ihan niin kuin semmoisia asioita, mitkä on ihan itsestäänselviä kylällä tehdä. Niin ne oli isoja asioita. Tai sitten pääsi ponilla vähän ratsastaan, niin ainakin lapsille oli niin hieno kokemus. Kuinka avoimesti se oli niin kuin koko ajan esillä se, että nämä kylät niin kuin haluaa niin kuin lisää asukkaita ja että se on niin kuin se teidän niin kuin lähtökohta siihen kokeiluun? Me niin kuin tehtiin tuosta, niin kuin tosissaan mä sanoin tuossa, niin tuossa on toi viestintä ja media niin kuin koko ajan sieltä jo, niin kuin, kun se haku käynnistyi, niin siinä vaiheessa jo, ja sitten kun se oli se valinta, niin kysyttiin niiltä perheiltä, että saako teidän niin kuin nimet laittaa siihen, ja saako siinä hakukaavakkeessakin kysyttiin, että niin kuin, miten sosiaalinen media, että niin kuin haastattelussa, että saako teidän kuvia niin kuin jakaa. Eli oltiin niin kuin pyrittiin olla niin kuin paljon esillä ja tosissaan niin kuin meidän niin kuin maakuntalehti ja paikallislehdet niin kuin teki useamman jutun ja niitä kiinnosti siis jututtaa niitä perheitä. Ja sitten me tehtiin toi some sillä lailla, että me oltiin sovittu niiden kanssa, että niin kuin, ne ei itse someta, vaan me tehtiin niin kuin joka päivä yksi niin kuin semmoinen somenosto sen päivän niin kuin tunnelmista. Mutta sitten oikeastaan nämä asumiskokeilijat itse, kuitenkin ne ottaa valokuvia puhelimella, niin sitten he lähetti niin kuin niitä kuvia. Et mä tein itse niistä niin kuin osan niistä postauksista. Niin katsottiin, että ne oli semmoisia kuvia, että sitten niin kuin se kävi heille, ja miten joku perhe, niin kuin lapset ei saanut näkyä, niin kuin esimerkiksi naama, niin sitten ne kuvat otettiin niin, että ei näkynyt se niin kuin naama, mutta semmoisia tunnelmajuttuja. Meidän Hämeenkylien Facebook ja Insta, jos haluaa sieltä mennä katsomaan niin kuin vanhoja, niin sieltä löytyy. Et tässä oli esimerkiksi Alvettulan osalta
niin toi asumiskokeilu sattui ihan superhienosti, koska mä oon sitä mieltä, että se oli tärkeä peruste, että se kyläkoulu on siellä vielä, koska Hämeenlinnalla oli juuri silloin niin kuin julkaistu, meillä asumiskokeiluhaku päättyi sunnuntaina ja seuraavana päivänä Hämeenlinnan kaupunki julkaisi palveluverkkoselvityksen, jossa esitettiin Alvettulan kyläkoulun lakkauttamista. Tämä tietysti oli meidän niin kuin, siihen asumiskokeilijoille, niin kuin se, että se kyläkoulu on niin kuin epävakaa, niin se niin kuin sitten niitä asumiskokeilijoita todellakin niin kuin mietitytti, että niin kuin haluaisiko he oikeasti muuttaa sitten perheenä tuommoisen kylään, jos se koulu ei säilykään, mutta niin kuin me saatiin sillä ne Hämeenlinnan päättäjät sitten niin kuin, on se ollut lakkauttamassa sitä koulua, niin kuin se esitys oli, että se koulu lakkaa, mutta sitten ne päättäjät niin kuin käänsivät sen esityksen niin, että hei, tämä kylä oikeasti nyt niin kuin haluaa niin kuin tekee noin kovia juttuja niin kuin sen eteen, että ne saisi uusia asukkaita ja se koulu niin kuin sai niin kuin jatkaa. Ja nyt kaupungin se suhtautuminen on niin kuin muutenkin muuttunut niin kuin sitten ainakin tähän kylään ja muihinkin niin kuin jotenkin. Että siitä on ollut niin kuin semmoista hyötyä myös. Että toi viestintämedia, niin sitä kannattaa niin kuin yrittää niin kuin olla niin kuin aktiivinen, sitä ei voi tehdä yhtään liikaa. Ja sitten tuo yhteistyö, että se, niin kuin, kun nämä meidän kokeilut oli niin kuin kylälähtöisiä, niin sitten se, että yritettiin saada se kunta siihen niin kuin mukaan ja keksiä, miten kunta voi olla siinä mukana, mutta sitten myös paikallisia yrityksiä, että miten sitten käytiin vaikka, että käytiin jossain, nyt kyläkaupalla, pidettiin niin kuin mediatilaisuus. Sitten tuossa on oikeastaan toi asumis- ja tonttitarjonta, niin meillä on niin kuin, toi on meidän asumiskokeilusta toi juttu, sopivien asuntojen puute torppaa monen maalle muuttohaaveet, ja se on ollut se meillä se oikeastaan niin kuin se, sanotaan semmoinen pullonkaula tässä, mutta se ei ole mikään kuitenkaan este sen asumista, niin kuin se, että jos ei siellä ole niitä vuokra-asuntoja tai tyhjiä taloja, jotka olisi myynnissä, niin se ei ole este sille asumiskokeilulle, koska samalla kun me järjestettiin näitä, niin sitten se niin kuin innosti niitä maanomistajia ja niin kuin kiinteistöjen myyntiin, mutta myös vuokraamaan. Niin kuin, et sitä kautta kyläyhdistyksille tuli vähän semmoista niin kuin piilotarjontaa myös esille, että kaikki ei mennyt kiinteistövälittäjille, mutta vähän niin kuin kyläyhdistyksille kerrottiin, että hei, meillä on tällainen, niin kuin, että tästä saa kertoa eteenpäin. Ja sitten se oli myös niille kyläaktiiveille semmoinen niin kuin hyvä syy, että kun tiedetään kylällä semmoisia tyhjillä olevia taloja tai sellaisia, niin sitten on hyvä syy mennä niin kuin kysymään siltä omistajalta ja juttelee, että hei, voisit sä niin kuin harkita myyntiä tai vuokraamista. Että me saatiin niin kuin niitä kohteita niin kuin tätä kautta. Mutta meidän alueella jotenkin niin kuin tämä myös on sit lisännyt sitä alueen kysyntää, noiden kylien kysyntää, että sitten kun sieltä tulee myyntiin, niin ne menee tosi nopeasti. Että ne, jotka 2023 syksyllä, niin silloin oli 2 niin kuin perhettä, jossa oli niin kuin molemmissa äiti ja sitten 2 lasta, niin nämä rouvat niin kuin molemmat niin kuin olisi vielä kiinnostuneet muuttaa sinne Alvettulaan, mutta ei ole kumpikaan löytänyt vielä niin kuin sitten mieleistänsä taloa. Tuossa on nyt vielä sitten asumiskokeilu vähän tämmöisiä vaikutuksia, eli se oli se meidän palaute niiltä kokeilijoilta, että todellakin tässä niin kuin sai semmoisen käytännön kokemuksen, millaista se olisi se oma elämä maalla ja sitten semmoisessa kylässä, jota ei entuudestaan tunne. Myös semmoinen niin kuin se suhde siihen maaseutuun, niin kuin, että siellä oli osittain ihan kaupunkilaisia mukana, eli semmoinen, niin kuin, että heillä tuli semmoinen ymmärrys, mitä se maaseutu on niin kuin laajemminkin. Ja varmasti he niin kuin
kaikki oli tosi tyytyväisiä, että varmasti kertoo niin kuin eteenpäin niin kuin omissa piireissänsä niin kuin hyvästä kokemuksesta. Sitten tämä oli siihen meidän niin kuin kylien ja kunnan yhteistyöhön semmoinen käytännöllinen toimintatapa, jos myös syntyi muita ideoita asumistarjonnan vahvistamiseksi ja sitten myös se, että me saatiin ylipäätänsä niin kuin esimerkiksi Hämeenlinnan kaupunki saatiin niin kuin siihen yhteistyöhön niin kuin mukaan. Mutta myös sit siellä itse kylässä, niin kun vaikka ne kyläaktiivit, jotka on niin kun siinä kylätoiminnassa vahvasti mukana, niin hekin niin kun oppi omasta kylästä monia asioita. Ja sitten jotenkin sen tuli myös ihan uusia ihmisiä mukaan siihen niin kun tähän kylätoimintaan. Ja niin kuin vähän semmoista uudistumista. Toi aktivoisi niitä asumis- ja tonttitarjontaa, siitä jo mä puhunkin, ja sitten ylipäätänsä niin kuin semmoista positiivista näkyvyyttä maaseudulle ja maallemuutolle ja niin kuin koko Hämeellekin. Ja myös sitten ylipäätänsä se kylän ja sitten kyläkoulun ja koko alueen arvostus nousee. Meillä on nyt noita asumiskokeiluja niistä, jotka me niin kuin oltiin tässä Polkukylä-hankkeesta. Näistä perheistä ei ole kukaan muuttanut niin kuin näille kylille, mutta tosissaan siellä on vakavasti harkittu ja sitten niin kuin etsitty myös niitä koteja, mutta ei olisi löytynyt sopivaa. Mutta nyt tänä vuonna, kun mä kerroin, että on Janakkalassa ja tuolla Tammelassa, niin siellä Tammelassa Letkun kylällä, niin siellä oli kyläyhdistyksellä on niin kuin entinen koulu, jossa on niin kuin yläkoulu, alakoulurakennus, niin niillä on ollut se alakoulurakennus niin kuin sille, että he on sitä niin kuin vuokrannut ja he etsivät siihen vuokralaista samalla. Ja siinä oli sitten asumiskokeilussa sitten yksi henkilö ja tämä henkilö nyt sitten itse asiassa sitten niin kuin asunut siellä. Eli sitten ne vähän niin kuin kokeili sitä kanssa, että ihminen kokeili, minkälaista olisi siellä kylässä ja vielä kyläkoulun niin kuin yhteydessä, missä on sitä yhteisöllistä toimintaa, niin siinä niin siitä tuli niin kuin hyvä tämmöinen. Molemmat on tyytyväisiä, että on niin kuin hyvä vuokralainen ja siinä kylätoiminnan niin kuin kupeessa. Tuossa on vielä jotain. Tuolla on niin kuin meidän toi hankkeen sivu, toi Polkukylän. Sieltä löytyy se toimintamalli, missä on tarkemmin kerrottu, niin kuin, miten sit käytännössä se asumiskokeilu on toteutettu ja mitä vähän niin kuin semmoisia tsekkilistoja, että mitä pitää huomioida missäkin kohtaa. Ja sitten toi, missä on toi Hämeenkylän asumiskokeilu, niin siinä on se meidän viimeisin niin kuin asumiskokeilu. Siellä näkyy vähän minkälaisia kohteita siellä on ollut, niin kuin ne, missä on asuttu. Alvettulan niin kuin oikeastaan se oli tärkeä, että siellä kylällä niin kuin ennen kuin se asumiskokeilu haku aukeaa, niin kylällä niin kuin jotenkin se kylän oma viestintä laitetaan jollain lailla kuntoon, eli jokaiselle näille meidän kylällä niin tehtiin niin kuin nettisivulle tai toi Lepaa Tyrvänniemi, se tuli sitten kunnan nettisivujen alle niin kuin semmoinen kyläesittely, jossa sitten on myös sitä asumistarjontaa kylältä niin kuin nostettu esille. Ja sitten mä puhuin noista kyläkummeista, niin tuossa on sieltä tietoa ja jotain meidän niin kuin, siitä Alvettulan asumispäivästä ja tuommoinen päiväni kyläläisenä ohjelma tehtiin niin myös semmoisen omatoimiseen tutustumiseen. Niin tämmöisiä. Että nyt mä lopetan tämän esityksen, niin kyselkää. Kiitos paljon Elina. Kannattaa, jos vaan teillä aikaa on, niin käydä kurkkaamassa nuo materiaalit, että ne on siellä vapaasti saatavilla ja hyödynnettävissä, niin kannattaa ottaa ne käyttöön.
onko ajatuksia, kysymyksiä? Sen verran kerron ainakin, mitä me tänään oli. Meillä oli tähän maallemuuttohankkeiden kokoontumista, niin kuin tämmöinen palaveri. Eli näitä maallemuuttohankkeita on muuallakin valtakunnassa meneillään. Ja just nyt tämä ihana kamala maaseutu nyt tulevana viikonloppuna kutsuu myöskin sitten kyliin. Siinä on, oliko se 5 kuntaa, jotka on mukana ja kaikissa tapahtuu jotakin. Ja siinä hanketreffeillä tuli tietoon, että yhdessä paikassa järjestettiin asumiskokeilu ja kaikki meni tosi hyvin, oli paljon hakijoita. Tuli sellainen henkilö, tai perhe, joka niin kuin aidosti oikeasti halusi etsiä kodin maalta itselleen. Ja oli ensimmäisen yön ja ei pystynyt olemaan, oli altistunut sille paikalle jotenkin. Ja sellainen talo tai kiinteistö, mistä kukaan ei ole koskaan oireillut mitenkään. Että tämmöinenkin saattoi käydä sitten, että jollain lailla on hyvä myöskin varmistaa niin kuin sen asumuksen sitten kunto etukäteen, ettei kävisi näin. Mutta Maikkukin tulee. Terve Maria-Liisa. Me just Elina lopetti esityksen, mutta ei hätää, tämä on tallentumassa. Niin tämä lähetetään tälle meidän hankeporukalle. Kuuroharkkareissa oli, niin ajattelin, että tässä No niin justiin. Jos teillä on vielä jotakin siellä, mutta minäpä kuuntelen tallenteen jossakin vaiheessa. Joo, me ihan kohta lopetellaan varmaan, jos ei ole kysymyksiä, mutta nyt kun sä oot siellä langan päässä ja sitten Maria-Kaisakin tuli, niin kertokaa Elinalle, mistä te ootte ja ketä te ootte. No, Ilmolahden kylätoimikunnasta, täältä Keski-Suomen Ilmolahden kylästä. Jep. Joo, mä on Maria-Kaisa Aula, Ilmolahden kyläseuran puheenjohtaja ja Maria-Liisa sihteeri ja tässä näitä asumis- ja muita hommia kehitellään. Meillä on myös yhteyksiä tuohon asumisen uudet tuulet. Se on täällä Viitasaarella. Sen tavallaan verkostoissa ollaan oltu. Nelostien aika lähellä. Jep. Täällä pohjoisessa Keski-Suomessa. Viitasaarella. Hyvä juttu. Onko Viitasaaren Elinalle... digipajassahan mä olin perjantaina. Aika hieno paikka. Niin joo, kyllä. Joo. Onko Elinalle vielä kysymyksiä? Jos ei, niin me voidaan päästää Elina ulkoilemaan, kun on näin upea ilma. Aurinko paistaa vieläkin. Vielä paistaa hetken aurinko. Vielä hetken paistaa. Niin jäähän me vielä ihan hetkeksi. Otapas, mä katsonkin, täällä oli Joo, sä laitoit nämä diat, kiitos paljon. Mä laitoin sen. Toi oli se pidempi, missä on sitten enemmän kuin nyt näissä, mitä mä näytin. Joo, justiin. Joo. Niin, kiitos Elina. Vai onko vielä ajatuksia ja kysymyksiä? Semmoinen ajatus tuli mieleen, että jos kylällä on joku erityinen juttu, että kannattaisiko tätä asumiskokeilua niin kuin jotenkin teemoittaa, että hakisi niin kuin tietyn tyyppisiin aktiviteetteihin, jotka se voi olla vaikka metsästys tai näytelmäharrastus tai joku tämmöinen, ja jos kylällä olisi joku tämmöinen juttu niin kuin hyvin vahvasti esillä, että sitä kautta saisi niin kuin sitten niin kuin todellisia hakijoita. Joo. Mun mielestä ilman muuta kannattaisi vielä sen takia erityisesti, koska nyt kun näitä asumiskokeiluja alkaa olla niin kuin vähän muuallakin, niin tuolla niin kuin pääsisi erottumaan ja sitten niin kuin ehkä löytää just semmoiset ihmiset, ketkä haluaisi just tulla vaikka sitten, jos se näytelmäjuttu kiinnostaisi, niin tulla niin kuin muuttaa sitä kautta. Ja sit tosi hyvä idea. Niin kuin näytelmäharkkaan tai johonkin, että tutustuisi oikeasti niihin ihmisiin, koska se oli niin kuin meillä se pointti, että me haluttiin, että ne tutustuu niihin kyläläisiin. Niin. Ja kyläläiset myös niihin, niin kuin jotenkin se niin kuin toimi. Joo, oikein hyvä ajatus. Joo, hyvä. kyllä. Pidetään tuo korvan takana. Kyllä. Mutta hyvä, kiitos Elina. Kiitos kun tulit
meille vieraaksi kertomaan, niin me kuunnellaan nyt sitten mä laitan tämän pelkästään vaan tälle meidän hankeporukalle, että Elina toivot sitä, että tätä ei levitetä sen enempää. Ja mutta että omaan käyttöön, kun tämä ei ollut älkää mitään. laitko mikään nettisivuille sitä linkkiä, mutta muuten näin. Joo. Laita Reena mullekin sitten. Laitan toki. Koska sitten jos joku mua pyytää ja mä en pääse, niin mä voin sanoa, että hei, kattokas tää. Täältä sitten. Niin. Joo. Hyvä. Mutta hei, kaikkea hyvää ja voin suositella, että se on ollut kiva.